Teemu Majander, ei olisi voinut tähän otteluun parempaa thrilleriä saada. Viimeinen hyökkäysvuoro, viimeinen peli ja sillä tulee voitto touchdown. Mitä sinä ajattelit ennen kuin lähdette tuota viimeistä peliä pelaamaan? No, täytyy sanoa, että me puhuttiin koko viikko pienistä breikeistä. Että nämä pelit on todella pienestä kiinni ja meillä oli tuossa aikaisemminkin jo pahoja breikkejä itsellä. Me missattiin tosi pahoja ja Roas pääsi siitä ihan oikeutetusti rokottaa. Ja sanotaan, että tuolla kun drive lähti, niin kyllä siihen miettii, että kuinka tässä käy. Mä ajattelin, että sanotaan näin, että niin kauan kuin pallo on meillä, meillä on vielä mahdollisuus. Ja oikeastaan samalla tavalla mä oon ajatellut koko kauden ajan, niin kauan kuin pallo on meillä, kaikki on mahdollista. Ja sama juttu tossakin. Niin kauan kuin se on Samsonin kädessä, kaikki voi vielä tapahtua. Tällä ei käy. Niin, teillähän on erittäin hyvä pelirakentaja, Samson Białystok juoksee itse, heittää itse ja on todella iso osa teidän joukkuetta. Miten kuvaisit itse kaveria näin muuten? Samson on todella loistava johtaja. Siis rauhallinen, tarkka, sellainen niin kuin valmistautuu erittäin hyvin otteluihin ja sitten myös kouluttaa receivereitä sillä tavalla, että pääsee todellakin niin kuin samalle sivulle peliä ajatellen. Ja sillä tavalla, niin kuin pystyy korjaamaan myös omaa toimintaa myös pelin aikana ja on siis aivan loistava hankinta meille kaikille. Nyt sitten on edessä spagettimalia ensi viikonloppuna ja vastustaja ei vielä tässä vaiheessa tiedä. Kumpaa itse toivot? Kumpi on teille parempi vastustaja? Falcons, joka on, tai korjaan tietysti Huskies, joka on runkosarja ykkönen, vai erittäin hyvää nousua tekevä Wolverines? Ei mitään merkitystä. Sillä ei saa, tässä kohtaa sillä ei saa olla enää mitään merkitystä. Että me ollaan pelattu molempia vastaan, hyvät ottelut ja ne on ollut todella tiukkoja. Ne on kääntynyt aina puoli ja toisin, mutta nyt niin kuin, ei ole mitään väliä. Ei ole mitään väliä. On yksi päivä, yksi peli ja sillä mennään. Hyvä. Ei mitään, mutta tsemppiä sinne spagettimaliin. Kiitoksia. Seppo Evaraja, tähän päättyy Royalsin kausi. Tiukkaan tappion Tampere Saintsia vastaan, joka ratkesi ottelu aivan viimeiseen peliin. Mitkä oli fiilikset tuossa, kun näit, että Tampere teki tuon viimeisen touchdownin? No kyllä se rehellisesti sanottuna, niin kaikki, joka tällaisen tappion on joskus kokenut, niin se oli niin kuin veitsen isku suoraan sydämeen. Ja varsinkin kun nämä on niin hyviä jätkiä, mä tykkään olla heidän seurassa ja olisin halunnut, että heidän kausi jatkuu vielä, meidän kausi. Organisaation jatkuu vielä, mutta kyllä se oli kova pala. Tänään kuitenkin pelattiin ihan rintarinna, mentiin vuorotelle johtoon, oltiin tappiolla, tultiin takaisin, puolustukset tekivät isoja pelejä, mutta ei varmaan löydy yhtä tiettyä asiaa, mihin tämä peli ratkesi. Ei oikeastaan yhtä tiettyä, että voi pistää, kun katsoo sitä tulostaulua 26-28, niin sieltä voi katsoa monta pientä yksittäistä suoritusta, että jos olisi mennyt toisinpäin, niin se olisi voinut vaikuttaa just ton kahden pisteen verran, mutta ei sitä tiedä. Se on vaikea sanoa näin joku ottelun jälkeen, että mikä oli se ratkaisu. Mun mielestä molemmat joukkueet taisteli tosi kovaa ja molemmat halusivat, totta kai aina halutaan voittaa, mutta nyt sen näki. Oli nälkäisiä jengejä ja, kentällä ja ei tässä paljon ole sanottavaa. No nyt kausi sitten päättyy tähän. Varmaan ei ole sekuntiakaan vielä mietitty, mitä nyt jatkossa. No en mä nyt niin sanoisi, että onhan meillä aina suunnitelma, miten homma jatkuu joka tapauksessa. Se suunnitelma oli siltä varalta, ja loppuko kausi tänään, loppuko kausi viikon päästä ja missä merkeissä. Nyt meillä lähtee off-seasoni käyntiin, että se alkoi oikeastaan heti kun kello kävi nollaan. Että nyt totta kai pelaajalle pieni huili, valmentajille pieni huili, mutta joku ei saa ikinä ottaa taukoa ja se joku on minä. Että tästä parin päivän sisällä toivottava ja takas sorvin ääreen ja lähdetään rakentamaan seuraa joukkuetta ja organisaatiota sille tasolle, että me ollaan pystytään pelaamaan liigassa. Vielä viimeinen kysymys tästä ottelusta. Toimiko teidän peli niin kuin olette odottaneet ja oliko Tampere sellainen joukkue kuin odotettiin? Tampere oli sellainen joukkue kuin odotettiin. Toimiko meidän peli hyökkäyksellisesti? Ajoittain joo. Että sitten kun me siirryttiin siihen no-huddleen, niin sillä me saatiin siirrettyä palloa aika nätisti, he ei ollut valmistautuneita siihen, mutta osittain meidän juoksu vähän yskähteli. Meidän olisi pitänyt ehkä ottaa hieman enemmän niitä helppoja ja pakotettiin ehkä vähän liian syvää ja liian isoja pelejä, mutta sen verran hyvin se toimi, että me olisi pitänyt voittaa tänään. Et sanoisin molemmin puolen, niin kuin hyökkäys ja puolustus, niin sen verran hyvin kaikki toimi, että me olisi pitänyt voittaa. Et se on vaan niin sanotusti game of inches ja tänään meillä jäi kaksi tuumaa liian lyhyeksi. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä sitten off-seasonille ensi kautta. Kiitos.